Moikka, mä oon Tume. Ja meikä on Miska. Ja tänään impataan. Whoop! Tervetuloa, tämä on High Life ja tänään me ollaan ilmasi. Onko sulla mitään hajua, mitä näissä voisi olla? No, ei pullo. Vena siis, mä otan tän nyt kiinni ilmasta. Mä aion olla sun kaveri ilmaiseksi. Meillä on nyt tässä näin kaksi pulloa, joissa on molemmissa purkitettua ilmaa. Kyllä. Me ei tiedetä, että mistä se on. Joku on voinut vaikka pierasta tänne, toivottavasti ei. Hyvä pränkki olisi kyllä. Se olisi källikurin ja ehkä comeback. Ja näissä on tosiaan nyt vielä kiinni tämmönen tarra, niin me ei tiedetä ollenkaan, että mistä tää ilma on. Tai ja mitä tää on. Nyt me haistetaan näitä molempia, ja sitten me kerrotaan oma arviomme hinnasta. Mua vähän pelottaa, että pistät tämmönen spray-pullo, koska yleensä niinku, eikö tää näytä vähän tää maalipullolta? Tällä on vähän. Eli up. Testasitko sä? En mä vielä, mutta pistät sä niinku, koska nenä haistaa, ei suu. Ota suu. Ota samaan aikaan vai erikseen? Otetaan vaan, mutta mua vähän oikeesti ahdistaa. Miten tää toimii? Okei. Eli samaan aikaan. Mä vielä haistan sitä. Okei. Okei. Niin. Anna. Oh. Ei tää toi. Tuntuu vaan, että siinä sulla on jotain semmoista kaasua, mikä puhaltaa. Pitäisi laittaa nenään. Onko nenällä? On kyllä vähän nisti olo. Oikeesti. Mut ei tästä tää niinku tavoin sille, se on ilmaa. Okei, tää on varmaan aika kallista, niin mä en pitää tätä enempää käyttää. Mut tässä oli pieni viba jostain suomalaisesta metsästä. Mä haluun vielä testaa niinku. Mä en haista mitään, mä en maista mitään. Mä ajattelin, että ois silleen, että mä en pysty hengittämään enää koskaan niin normaalisti. Mutta se on ilmaa. Niin. Tämä pitäisi olla varmaan sitten, tää on varmaan eri paikasta. Eri paikasta, eli mä en tiedä, maistuuko se erilaiselta tai haiseeko se erilaiselta, mutta tota. Nyt mä maistoin siihen jotain. Nyt mä maistoin, nyt pitää testaa. Tää on vähän paha hajusta. Vähän. Mä en tiedä, onko se vaan kädet vai mikä. Näissä on pieni ero. Mä en tiedä, onko mun keuhkoissa joku reijä kohta, kun tää on jotain myrkkyä sale. ei tuu renkaita. Ei mitään, tää on niin neutraali kuin olla vaan niin voi. Tässä ei oo mitään. Nyt mä menetin sen maun, mikä tässä oli. Mä en maista mitään. Tää on Saimaalta ja tää on Alpeelta. Saimaa, okay. Ykkönen Saimaa, kakkonen Alpit. Okei, okay, mä sanon vaan, että suomalainen joku kostea havumetsä ja ehkä joku rannikko, vaikkapa Ahvenanmaa. Saimaa ja hinta-arvioksi pullollinen tämmöstä on 75 euroa. Eikä ole. 20. Pullollinen on 20. Tää Saimaa on 20, Alpit mut, on. Mut. 30. Kuka myy Suomessa ilmaa, kun sitä voi hengittää ihan tälleen ilmankin mitään ilmajuttuja? Kaikkialla voi hengittää. Kaikkea voi myydä, kunhan vaan brändää se oikein. Tää olisi niinku avaruuteen ihan semi. Hyvä. No mut joka tapauksessa. Tai tiiäks, jos elämänkumppani pierasee aamulla, niin sit voi ottaa tämmösen. Se pitää haistaa, se pitää imppaa sit. Se on niinku rakkaa. Ykkönen oli 17 euroa ja kakkonen 20. Eli mä olin lähempänä. Eli periaatteessa, jos meidän pitäisi hengittää näitä, pelkästään näitä päivän ajan, jos joku heittäisi ihan jäätävät leijät tonne manskulle, meidän pitäisi hengittää näistä yksi päivä, tos vähän päälle 7000 euroa. Eli sun pitäisi maksaa päivässä 7 tonnia, että sä voit hengittää. Noniin, hei. Pitäisiköhän meidän katsoa, mistä nää on? Mua rupee vähän. Tsekataan, missä nää on. Mä oon sattu nenää. Lively Finland. Lively Finland. Breeze of free fresh air.
Eli Suomi. Oliko tää ykkönen? Eli ykkönen oli Suomesta Norinkylä, Finland. Ei mitään haju, missä on Norinkylä, mutta jossain Kauhajoen lähellä kuulemma. Kaikki norilaiset. Shoutouttiin. Teillä on hyvää ilmaa. Kiittimään. Tässä lukee, että ei lääke käyttöön, ainoastaan kasvojen raikastajaksi. Wow. Ja tässä on myös siis ohjeet lentokentän turvatarkastuksiin, jos jengi haluaa oikeasti viedä tänä mukanaan Suomesta jonnekin ulkomaille. Kyllä. Varmaan jossain Japanissa silleen, joo, pakko ostaa suomalaiset ilmaa, kun se on niin fresh. Ehkä tää tulee muumi. Tää oli Suomesta, eli molemmat sai tän oikein. Avaappa se. Lappi. Eli mä veikkasin Alpit. Alppi, Lappi. Alppi on itse asiassa Lappi väärinpäin. Joten... Sä veikkasit... tai saaristoa. Sä veikkasit Ohvenon maata. Eli mä olin lähempänä. Kertokaa alas tonne kommentteihin, että onko tässä järkeä. Sun mielestä ei ole järkeä. Mun mielestä ei tässä sinänsä ole mitään järkeä, mutta silleen... Jos asuu mestassa, jos on huono ilma, niin sitten tässä voi olla järkeä. On tää semmonen... Tää on hauska. Mutta hei, tämä oli High Life. Nyt alkaa meidän Low Life. Ja se on sitten ensi viikkoon. Moi! Oh!